ja pientä videonpätkää Volkswagenista. Meillä kyseessä siis 74 mallin täysin alkuperäinen Volkswagen, jolla on ajettu 123 000 avaamattomalla moottorilla ja vaihdelaatikolla, niin kuin myös kaikilla muullakin tekniikalla. Auto on suurimmilta osiltaan alkuperäisessä maalipinnassa, joskin koneellisesti kiiloitettuna. Uusia maalattuja osia ovat puskurit ja takimmaiset kylkipellit sekä oikean puolen etulokasuoja. Muun muassa tässä kuvassa kaikki on alkuperäistä. Tuulilasia myöten joka sekin naarmuton, niin kuin tietysti pitääkin olla. Yhtäkään repro-osaa autossa ei ole, ei ensimmäistäkään pisteosaa, vaan kaikki on tehtaalta lähtöisin. Ainoa lisätty lisävaruste on tuo matkaradio. Ja autohan on alustastaan täysin virheetön. Auto on pesty joka ajon jälkeen päältä ja pohjasta, niin kuin näistä suhteellisen huonoista kuvista voimme havaita. Alkuperäiset helmat kyljet alkuperäisellä maalipinnalla luonnollisesti siinä kuvassa. Sitten tullaan tähän maalattuun takahelmapeltiin. Ja sieltäkin pieni kurkistus sinne pyöräkoteloon. Niin. Auto on ehjä, teknisesti täysin toimiva. Vastaa täysin ajoltaan, ulkonäöltään uutta. Autossa toimii muun muassa lämmitys ja raitisilmatuuletus täysin. Auto käy niin kuumassa kuin kylmässä, ei nyy eikä pätki, lähtee aina käyntiin. Ei kilinöitä, kolinoita, savua, minkäännäköistä murhetta ole tässä yksilössä. Tilahan on melko askeettinen, tosin tämäkin jo henkilökuljetukseen soveltuva, sillä tämähän on niin sanottu 2/3 kombi. Siellä näkyykin turvavyön paikat ja alla olevan vaneerin alta löytyy sitten penkkien paikat, joten tähän autoon on täysin mahdollista rekisteröinti katsastaa lisää paikkoja muuttamalla tämän henkilöautoksi, ja sekään ei vaikuta museoajoneuvostatukseen. Tämä on varmistettu museotarkastajilta. Tästä tähän.